tekstin tuolta pois, niin ei tule tekstejä tuonne sivuun. Mutta lämpimästi tervetuloa Luontohyvinvointi-webinaariin. Mun nimi on Kirsi Ruus, mä toimin Hämeen virkistysalueyhdistyksellä ja tämä webinaari on osa Löydä luonto-hanketta, jossa on tarkoitus tuoda kaikkien näkyville helpommin kantahämäläisiä luontokohteita ja luontoreittejä ja sitten palveluita siellä luontoreittien varrella ja luontokohteissa. Ja tänään meille puhuu Hakalan Paula ja Jaakkolan Tarja. Ja oikeastaan mä annankin Paulalle suoraan puheenvuoron sen kummempia höpöttelemättä. Mä avaan tosiaan se Q&A-kysymysboksi, siellä on 2 puhekuplaa, toisessa on kysymysmerkki, niin mä avaan sen. Sinne voi laittaa kysymyksiä Paulalle, niin mä kysyn ne sitten Paulalta Paulan puheenvuoron päätteeksi. Ole hyvä, Paula. Kiitoksia. Kiitoksia ja kiva tulla webinaariin. Voisin tässä vähän muutamalla sanalla esitellä itseni vähän, että kuka on ja mistä tuun ja mikä tämä tausta, koska se varmaan sitten selittää myös teille sitä asiaa, mitä mä tässä puhun ja mistä mä kerron. Niin on Hämeen ammattikorkeakoulussa tällä hetkellä tutkijaylioppilajana ja me ollaan Kirsin kanssa tehty yhteistyötä. Meillä Hämeessä nyt on ollut parisen vuotta sitten jo alkaisi tämmöinen luontohyvinvointi tai luontoa ja luontoympäristöjen edistämistä ja hyvinvointi siinä tärkeässä roolissa, niin tämmöinen YAMP, ylemmän ammattikorkeakoulun koulutus, ja Kirsin kanssa on siinä kohtaa tutustuttu ja lähdetty tekemään yhteistyötä. Ja mun taustani tätä ennen, niin ensimmäisiltä koulutuksilta on sairaanhoitaja ja terveydenhoitaja. Oikeastaan terveydenhoitaja niin kuin on edelleen ja tämmöinen terveyden edistäjä niin kuin sielultani hyvinkin vahvasti. Ja oikeastaan tämän esityksenkin niin kuin mietin, että mistä lähtökohdista tai näkökulmista, niin just se terveys ja terveyden edistäminen on mun sydäntä lähellä, niin puhun siitäkin vähän, että otetaan tähän nyt tietenkin se, että tuttua tai tuntematonta tämä tausta teille on, mutta lähdetään niin kuin siitä hieman valottamaan, että kun mietitään, että mitä hyvinvointia sitten luonto tai minkälaista terveyttä ja hyvinvointia se tuottaa, niin on ehkä helpompi sitten ymmärtää. Ja tosiaankin se boksi, niin Kirsi sitä miettii ja katsoo samalla ja aina sopivissa yhteyksissä, niin kannattaa sitten vaan keskeyttää. Yritetään, että pysyn jopa ajassakin sitten. Mutta terveyttä ja hyvinvointiahan tosiaan on tarkasteltu ja sitä on määritelty monestakin eri näkökulmasta. Ja oikeastaan niin kuin kaikkein tutuihan se nyt varmaan on, että tarkastellaan tämä tämmöinen niin kuin fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen. Sitten puhutaan henkisestä, puhutaan jopa hengellisestä hyvinvoinnista tai terveydestä. Nämä vähän määrittelistä riippuen niin vaihtelee. Ja uskon, että nämä kaikki edellä mainitut on teille tuttuja, että se fysiikka toki on tärkeä ja psyyke, mieli, sitten tietenkin tämmöinen sosiaalinen eli tämmöinen yhteisönäkökulma, sitten se semmoinen henkinen tai jopa hengellinenkin näkökulma voidaan ajatella. Sitten tämmöistä niin kuin on pyritty lähestymään terveyttä myös positiivisen näkökulman kautta, eli löydetään niin kuin kaikkien edellä mainittujen välillä tasapaino. Että ainahan se tasapaino välillä voi järkkyä ja joku osainen pikkasen heilahtelee tai jokainen aamulla kun me herätään, niin huomataan, että ehkä joku osa-alue ei olekaan niin hyvällä tilalla tai vaiheessa, kun oli edellisenä päivänä. Voimavarat voi vaihdella päivästä toiseen. Kuitenkin ihminen pyrkii siihen tämmöiseen resilienssiin ja tasapainoon, siihen semmoinen elämänhallinnan, kokonaishallinnan tilaan. Ja tietenkin niin kuin riippuen ihmisen iästä, niin näitä elämäntaitoja pyritään sitten
tähän tämmöiseen resilienssiin ja tasapainoon pääsemään erilaisin keinoin. No sitten meillähän on paljon, niin kuin tehdään tutkimusta tällaisesta niin kuin, koetun terveyden näkökulmasta, eli niin kuin tutkimukset ja niitäkin tutkimuksia, mitä mä olen tehnyt, niin siinä on kysytty niin kuin asiakkaalta tai henkilöltä itseltään kokemuksia omasta terveydentilastaan tai oireista tai vaivoista. Sehän niin kuin myöskin on sellainen aika merkittävä asia, että kokemus siitä, vaikka sulla olisi jonkinlaisia sairauksia tai rajoitteita, niin ne ei estä sinua kokemasta silti, että sun terveydentila on hyvä, tai susta tuntuu hyvältä ja niin kuin sä elät elämääsi nauttien siitä, kokien itsesi terveeksi. Sitten vastakohtana tai yksi näkökulma, joka on hyvinkin, on tämä objektiivinen terveys, eli voidaan ajatella sitä, että meitähän mitataan ja meille niin kuin määritellään kaikkia erilaisia raja-arvoja, puhutaan vaikka veriarvoista tai elimistön tiettyjen tilojen, verenpaineen tai jonkun muun kohdalla, eli pystytään niin objektiivisesti mittaamaan, että minkälainen terveys sulla on, joiden perusteella sitten tehdään arvio. Oirekyselyt esimerkiksi tai joku mielialatestit tai muut vastaavat, niin niiden kyselylomakkeiden perusteella lasketaan sitten pisteet ja katsotaan, että missä kohtaa sitten mennään. Sitten voidaan tutkia tällä objektiivisesti melko kokonaisvaltaisesti. Ja sitten tietenkin just se, että tämähän nyt puhutaan niin kuin lääketieteessä tämä perustuu, että sitten jos todetaan jotain vajeita tai on puutteita siinä terveydessä, niin sitten terveys todetaan jollakin tavalla järkyneeksi tai sairauden ja terveyden väli sitten niin kuin määritellään, että missä kohtaa sairaus astuu mukaan kuvioihin. Sitten kun lähestytään tämmöistä niin kuin planetaarista terveyttä ja oikeastaan vähän niin kuin meidän globaalia niin kuin luontoympäristöä ja niin kuin nähdään ihminen osana luontoa, eli juuri se, että ihminen pystyisi omilla toimillaan pitämään tämän planeetan terveenä ja eloisana ja niin kuin, myöskin pystyttäisiin vaikuttaa siihen, että niin kuin kaikki tiedämme, just tämä luontokato ja ilmastonmuutokset, ilman saasteet, niin ihmisen toimethan on tässä hyvin merkittäviä, eli ihmisen toiminnan kautta luodaan vain yksi terveys, jossa ihminen on osa luontoa hyvin vahvasti. Ja tullaan lähestytään tämmöisen planetaarisen terveyden tai hyvinvoinnin näkökulmaa. No, sitten tietenkin, kun puhuttiin siitä, tai sanon tuossa alussa jo viittasin siihen terveyden edistämiseen, niin se on toki meidän itselläkin myös mahdollisuus vaikuttaa terveyteemme ja parantaa sitä. Ja tavallaan ne toimet tai se, jos ajatellaan, että se on prosessinomaista, eli jos on omassa terveydessä tiettyjä, toteaa sen, että mulla liikun vaikka vähän tai mulla on nyt ylipainoa jonkun verran tai lähtee niin kuin tekemään semmoista muutosta ja suunnitelmaa sille, että miten mä nyt lähden tätä terveyttäni edistämään. Niin sitten voidaan sanoa, että se on nimenomaan sellainen prosessi, jonka aikana sitten tapahtuu sitä niin kuin suunnitelmallista etenemistä ja tietynlaisia valintoja, ennakointia, muuta, ripsahduksia. Ne kuuluu sinne asiaan ja kaikki tämän tyyppiset, mutta just se, että siinä se oma vaikutusmahdollisuus on hyvin tärkeä terveyden edistämisen toiminnassa. Ja sitten terveyden edistämistähän lähestytään niin kuin yksilötasolta, niin kuin mä tuossa ehkä äsken viittasin, mutta sitten voidaan puhua yhteisöjen. Yksilöhän on aina osa yhteisöä, hyvin usein. Niin tietenkin just yksilö vaikuttaa myöskin yhteisön voimavaroihin ja tämmöiseen niin kuin, kokonaisuuteen, eli
yksittäiset yksilöt yhdessä muodostaa vahvan yhteisön, jos myöskin ajatellaan sitä terveyttä ja terveyden edistämistä. Tässä on niin hyvin vahva itsemääräämisoikeus, joka sen vahvistaminen. Tämä lähestyy juuri maailman terveysjärjestön, eli WHO:n määritelmää. Meillähän on sitten myöskin ollut muistan hyvinkin pitkään, itsekin olen ollut hallinnossa työskennellyt, niin voitaisiin ajatella, että jo 90-luvulla hyvin vahvasti oli tämä väestön terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen, oli monissakin politiikkaohjelmissa tai sanotaan ihan tämmöisissä kuntastrategioissa nähdään hyvin merkittävänä. Ja siihen panostetaan, ja panostetaan jollakin osa-alueella. Välillä siellä tietenkin niin kuin, riippuen siihen, miten kunnan asukkaiden terveydentila kehittyy, niin sitten ne painopistealueet lähestyy niin kuin sitä kehitettävää osa-aluetta kohden. Toki meillä on aina tarkoituksena kaventaa niitä terveyseroja. Siinä ei ole onnistuttu kyllä ollenkaan, että voidaan ajatella, että toki siihen terveyseroihin sanotaan, että on niitä, joilla on enemmän terveyttä ja sitten niitä, joilla on vähemmän terveyttä, niin tätäkin rajaa tai kuilu oikeastaan niin kuin, ei se kauheasti ainakaan kaventunut viimeisinä vuosina tai vuosikymmeninäkään. Tämä on niin kuin jatkuvan työskentelyn. Sitten tämmöinen toimiva systeemi, niin kuin pitää olla rakenteet kunnosta ja olla osaamista ja kaikkea muuta, että meillä terveyttä edistetään vaikka kuntatasolla, meillä on riittäviä palveluja ja siellä sisällä muun muassa että hyvinvoinnin edistäminen tapahtuu ja sanotaan nyt vaikka edellyttää toimivia rakenteita, nyt ihan meidän aiheeseen liittyen, niin meillä on hyviä luontoympäristöjä, joista kuntalaiset pääsevät nauttimaan ja pystyvät harrastamaan ja kaikkia tämän tyyppisiä. Rakennettu ympäristö kuuluu toki osaksi siihen mukaan myös. No joo, sitten just terveyden edistämistä tehdään ehdottomasti näissä arjen elinympäristöissä, eli äsken jo viittasin just siihen, että niin kuin muun muassa nämä luontoympäristöt kuuluu tähän ja on merkittävässä roolissa siitä. Tällainen paikallinen toiminta, paikalliset aktiiviset asukkaat ja heidän osallistuminen toimintaan on äärimmäisen tärkeää. Eli niin kuin, mitä mä olen ymmärtänyt, niin esimerkiksi Hämeen alueella on hyvinkin aktiivista kuntatasollakin toimintaa, jossa pyritään niin kuin kehittämään niitä luontoympäristöjä ja arjen toimintoja niin kuin siellä sisällä. Ja sitten juurikin se, että meillä on ympäristöjä, joissa mahdollistuu tämmöinen sosiaalinen terveys, kun puhutaan tästä yhteisöllisyydestä, ihmisillä on mahdollisuus olla yhteen, osallistua sen ympäristön suunnitteluun, rakentamiseen, näiden hyvien olosuhteiden luomiseen ja se, että kuulutaan yhteen, meillä on samanlainen päämäärä, meillä on samanlaiset tavoitteet tälle meidän ympäristön vaikka kehittämiselle. Ja toki siinä sivussa sitten ajatellaan, että kun monet sukupolvet työskentelee rinnakkain tai toimii rinnakkain, niin sitten nämä taidot kehittyy ja voidaan sitten perintönä antaa nuoremmillekin sukupolville sitä osaamista ja muuta. Ja sekin voi tapahtua täällä näissä viherympäristöissä ja arjen ympäristöissä. Mutta että me ei olla niin kuin viesti on ehkä tässä se, että me ei olla passiivisia vastaanottajia, vaan ollaan aktiivisia kansalaisia ja kuntalaisia ja näin poispäin. Se luo myös sitä terveyttä ja terveyden edistämistä. Mikä sitten on haasteena tällä hetkellä? Niin on toki kaupungistuminen. Ja oli tässä niin kuin juurikin luin artikkelia siitä, että kun porukka toki kaikki me se tiedetään, niin asukkaat siirtyy isompiin taajamiin, siirtyy kaupunkeihin, eli nytkin on laskettu sitä, että
tietoa siitä, että noin 70% suomalaisista asuu kaupunkialueilla. Ja toki asuminen kaupunkialueilla on erilaista kuin maaseudulla ja sanotaan pienissä taajamissa, kylissä. Ja se, mitä on sitten myöskin todettu, niin juuri stressitekijät nousee. Tietysti kaupungistuminen tuo kaikenlaista, ympäristö on melua ja ilmansaastetta ja valoja ja kaikkia tämän tyyppisiä, jotka sitten niihin omiin aistijärsykkeisiin vaikuttaa, mutta myöskin on todettu sekin, että esimerkiksi ihmiset liikkuu vähän vähemmän. Liikunta vähenee, kun asutaan kaupunkiympäristöissä. Ja mä hyvin uskon sen, koska jos ajatellaan, että mikäli se asutaan kerrostaloissa, niin on aina ja kerrostalo jossakin 10. kerroksessa, niin ei sieltä ihan kovin heti helpolla ulos lähdetä. Korkeintaan parvekkeella vähän happea haukataan ja minkälaista se happi sitten on. Sitä voidaan miettiä, mutta kuitenkin on todettu, että se liikkuminen on vähäisempää. Sitä täytyy lähteä tekemään sitä liikuntaa kaupunkialueella. Maaseudulla se on avataan ovi ja mennään siihen ulos ja mennään siihen puutarhaan ja kolataan yhtäkkiä vähän lumitöitä tehdään tai pikkusen rikkaruohoja nypitään ja näin poispäin, että on mutkattomampaa, kynnys matalampi. No, erilaiset sairaudet on ehkä kaupungistumisen myötä tai seurauksena myöskin lisääntynyt ja sitten on todettu, että jopa 1/4 sairauksista johtuu ympäristöstä. Sitten meillä on toki kaikki olette ehkä kuullutkin, tiedostatte tämän, että väestön ikääntyminen, hän tulee oikeastaan aika monessakin uutista, jos näin voi sanoa, että se on haaste. Ei niinkään se, että ihmisiä niin kuin ikääntyy, se tietenkin sinne veropuolelle ja muihin seikkoihin vaikuttaa ja maksukyvyt ja tämän tyyppiset kestävyysvajeet tuo, mutta se, että myöskin pitää muistaa se, että meillä on toimintakyvyltään hyvin moninainen joukko ikäihmisiä. Eli mä olen sen niin oikeastaan sisäistänyt, että ikääntyminenkin ajatellaan, että siinä on sekin voidaan jakaa, ja sanotaan, jos puhutaan vanhuudesta, niin vanhusta voidaan jakaa 3 osaan. Eli meillä on aktiivisia toimivia ikäihmisiä, harrastaa, tekee, ovat hyväkuntoisia, arjen toiminnat sujuu ihan nopeasti. Sitten toinen ryhmä on sitä, joille alkaa tulla näitä sairauksia. Rupeaa tulemaan erilaisia sairauksia tai niiden ilmaantuvuus ainakin kasvaa. Sitten vielä se 3. vaihe, eli semmoiset raihnaiset vuodet ja raihnainen vanhuus, jolloin sitten toimintakyky on aika minimaalista ja sitten tosiaan vaaditaan monta kertaa esimerkiksi sitten kotihoitoa, laitoshoitoa ja siihen niin kuin viimeiseen vaiheeseen tai viimeisiin vuosiin. Mutta se, mikä tässä on aika oleellista, on tuo liikuntakyky. Puhutaan ikääntymisestä, eli ikääntyessä kuitenkin liikuntakyvyn säilyttäminen jollakin on hirvittävän tärkeää. Että aina monta kertaa niin kuin ajattelen lämmöllä isääni, joka on edesmennyt vuosi sitten, niin hänelle tuli sairauksia ja hän viimeisen 10 vuotta oli pyörätuolilla tosi hyvin aktiivisesti, mutta liikuntakykyä pyrittiin pitämään yllä erilaisilla toimilla ja kädet toimii, jalatkin joitakin toimii, niin se semmoinen aktiivinen kuntoutus ja sen liikuntakyvyn ylläpito oli äärimmäisen tärkeää. Uskoisin kuitenkin, että hänkin nautti hyvin vahvasti sitten semmoisesta positiivisesta arjesta ja arki oli hyvää. Et meidän pitää niin kuin katsoa sitä ikääntymistä ja vähän monelta eri kantilta, että se ei ole vain se yksi kunta tai yksi putki, jota sitten mennään. Ilmastonmuutos on hyvin tärkeä tässä ja siihen mä en nyt enempää puutu, enkä lähde sitä avaamaan. Ja toinen on toki tämä luonnon monimuotoisuuden väheneminen, että meillä enemmän tehdään näitä
ennallistamissuunnitelmia ja ohjelmia ja pyritään siihen, että palautettaisiin sitä luonnon monimuotoisuutta. Että ihminen toimillaan on tuhonnut ympäristöä kuitenkin aika ei niin kiitettävällä tavalla ollenkaan. Kaikki kriisit, terveysuhkat, joita meillä on tässä. Sitten yksi tärkeä on toki tämä terveyttä heikentävät elintavat, ja tässä meillä on parantamista. Ja sekin liittyy tähän luontohyvinvointiin. Joo, no sitten minkälaisia vaikutuksia, mä näköjään puhua hirveän kovasti, niin nyt vähän kiritään, niin tietysti se viherympäristö, ja me ajatellaan sitä luontoympäristöä, on olemassa viherympäristön määritelmä, joka jakaantuu sitten hyvinkin moneen tahoon myöskin, eli meillä on ihan se fyysinen ympäristö, josta jo äsken mainitsinkin tuossa. Sitten toki meillä on tämä psyykkinen ympäristö, jossa meillä on aistitoiminnat hyvin vahvasti mukana ja niin semmoinen kokemuksellisuus, jopa henkilökohtaiset merkitykset, että varmaan niin joku muistelee mummolan ihanaa ympäristöä ja siellä niin kuin luontokokemuksia tai lapsuuden kodin ympäristö on merkittävä ja se luo erilaisia merkityksiä meille itse kullekin. Sitten on nämä sosiaaliset ympäristöt, joita pyritään niin kuin esimerkiksi niin kuin rakentamaankin, jolloin on vaikka kerrostaloalueet, siellä on ympäristö, jossa ihmiset voivat kokoontua yhteen, jossa voidaan vaikka puutarhaa, tehdä pieniä juttuja, voidaan tavata toisiamme ja osallistua toimintaan ja näin pois. Kulttuurinen ympäristö toki tuo sitten omat niin kuin tämmöiset ehkä historiallisetkin näkökulmat tähän mukaan, arvotasenteet, merkitykset joillekin vaikka suojelukohteille, nyt voisi sitä ajatella, niin sekin on juuri sitä yhtä ympäristönäkökulmaa, joka on tärkeä meillä tässä. Sitten on toki se toiminnallinen ympäristö, missä sitten on esimerkiksi palveluja ja tilaa liikkua ja väyliä liikkua. No sitten, minkälaisia luontokokemuksia, niin tutkimukset puhuu hyvinkin vahvasti tämmöisten positiivisten asioiden näkökulmasta, jos nyt voi ajatella, että eli niin kuin jokainen teistä varmaan uskoisin tässä niin kuin kuulijakunnassa on niitä, jotka kokee sitä rauhoittumista, virkistäytymistä ja varsinkin kuormittavissa elämäntilanteissa on aika merkittävää, että mennään metsään tai mennään luonnon ääreen, mennään järven rannalle, meren rannalle, kuka hakee niin kuin mistäkin luontopolut ynnä muut. Ja luonnon koetaan rauhoittavan ja tuovan semmoista hyvää oloa. Ja sitten todetaan myöskin se, että mitä enemmän näitä viheralueita rakennetaan ja mitä enemmän ympäristösuunnittelussa, esimerkiksi nyt vaikka kaupunkiympäristöissä, jossa jo edellä puhuttiin, niin mitä enemmän näitä tosissaan on, niin sitä enemmän ihmiset sitten viettää aikaa luonnossa. On todettu, että terveys on parempi, henkinen hyvinvointi on parempi ja sitten harrastetaan runsaammin liikuntaa. Voi olla aika selvääkin, mutta tietysti se, että jos on tarjontaa, niin sitten myös sitä käytetään ja se tuottaa tätä hyvää sitten ihmisille. Ja se, että nyt nykyään on todettu sitä, että ihmiset on vieraantunut luonnosta ja jotenkin niin kuin tämä teknologia ja digimaailma ja kaikki niin vie ihmistä entistä kauemmaksi luonnosta. Ihminen ei vietä aikaa luonnossa enää niin paljon kuin vaikka 20 vuotta sitten tai 40 vuotta sitten. Ja tavallaan niin ne aistikokemuksetkin voi olla, että niitä ei tunnisteta samalla tavalla tai ei olla avoimia näille tuntemuksille ja kokemuksille, vaan niin uppoudutaankin. Mäkin monta kertaa katselen, kun ihmisiä liikkuu tuolla luonnossa tai lenkillä,
niin hyvin kivasti se matka kulkee, kun se kännykkä on siinä kädessä, että tavallaan niin kuin, annetaan muille aisteille, virikkeille ja tavallaan niin kuin unohdetaan se oleellinen. On todettu, että niin kuin yhteys luontoon edistää terveyttä ja hyvinvointia samoin, eli juuri se, että vaikka oireita ja tällaista kuntouttavaa toimintaa, niin siitä on saatu positiivisia kokemuksia ja tuloksia. Ja on todettu myöskin se, että ennaltaehkäisee toimintakyvyn heikkenemistä, että ehkä juurikin tämän liikunnan näkökulmasta vähentää sairauksia ja kuoleman riskiä. Näistä tuossa aluksi unohdin sanoa sitä, mulla on tuolla kyllä, jos sitä jotakin kiinnostaa, niin on noita lähteitä laitettu, mutta tätä luontokokemusten tutkimusta on tehty jo niin kuin varhaisemmat on varmaan 90-luvulta. No, mä en ole niin syvä asiantuntija nyt tämän asian äärellä, mutta 2000-luvun alusta on hyvinkin paljon tutkimuksia, missä todetaan näitä positiivisia luontovaikutuksia ihmisen terveyteen ja hyvinvointiin. Tätä tutkimustahan on tehty pitkään. Sitten luonnonvaikutus ihmisen elintoimintoihin, niin kaikkihan niin kuin ajatellaan just sitä, että luontoa ja se, että mitä meidän iho aistii, mitä meidän esimerkiksi limakalvot, jos nyt puhutaan vaikka jostakin hengityselimistä tai suun limakalvosta tai muista, niin kaikki se, että millä tavalla niin kuin ollaan aistien varassa yhteydessä luontoon, niin se rikastaa kehon mikrobistoa. Immuunitasapaino vahvistuu ja sairauksien riski pienenee. Ja yksihän nyt esimerkiksi ihan hiljattain, mä itse tykkään uida noissa luonnonvesissä kesällä ja talvella ja ympäri vuoden, niin on todettukin se, että just tämmöinen niin kuin uiminen on yksi, mikä vahvistaa tätä immuunitasapainoa aika kovasti. Ja myöskin se, että metsässä liikkuminen on todettu vahvistavan. Myös immuunijärjestelmän ikääntyminen hidastuu. Plus sitten, jos meillä monta kertaa on näitä kroonisia tulehdustiloja, niin nämä lievittää. Suoliston mikrobistolle eduksi, eli nyt ajatellaan, että se tietysti immuunitasapaino ja immuniteettia vahvistuu juurikin suoliston mikrobien kautta hyvinkin paljon. On hyvä muistaa nämä luonnonvalot D-vitamiiniin, melatoniiniin, sitten tietysti vielä tuo UV-säteily, joka ajatellaan, että on sekä hyvää vähän vähemmän. Kirsi, mihin saakka mulla olikaan aika? Jatka vaan. Oliko se 5 yli vissiin? Joo. No sitten tutkimuksia siitä, että kun me mennään tuonne luontoon, ja varsinkin nämä stressin tekijät tai stressistä toipuminen, se on se, mikä on niin kuin merkittävää. Eli jo lyhyt 5 minuuttia, niin se nopeuttaa stressistä toipumista. Ja vaikuttaa just tähän autonomiseen hermostoon. Ja mitä pidempään me siellä luonnossa ollaan, 10 minuuttia aina vain parempi, 15 minuuttia aina vain parempi, niin juurikin ne positiiviset vaikutukset vahvistuvat. Ja on todettu, että myös toipuminen nopeutuu. Että jos nyt sanotaan vaikka stressiperäisiä, vaikka muotisana muotisairaus pitkään burnout, eli ihan loppuun palaminen, niin luonnon on niin kuin todettu kuitenkin tässä edistämään sitä toipumista. Mieliala ja mieleen vaikuttaa positiivisella tavalla. Ajatukset selkenevät, kyky tarkkaavaisuus paranee. Esimerkiksi nyt ajatellaan vaikka lapsia ja niin kuin just vaikka tätä digimaailmaa, niin se, että vanhemmat ja lapset lähtee ulos liikkumaan ja olemaan yhdessä siellä ja liikutaan metsässä tai missä tahansa luonnon äärellä, niin
varsinkin lapsille ja jos on keskittymiseen liittyviä ongelmatiikkaa ja muuta, niin näitä kannattaa ainakin kokeilla. Niitä harrasteita vähän muuttaa. Vireyttä ylläpitää ongelmanratkaisu ja oppiminen kohenee myöskin. Yksi mielenkiintoinen aikanaan todettiin, oli kävelykokoukset ulkona, niin siellä moni ongelma ratkesi ja todettiin, että siinä tuli samalla se liikunta ja raitisilma ja muu, niin suosittelen työpaikoille. Sitten on vielä näitä aistikokemuksia erilaisia, niin kuin tästä jo puhuttiinkin. Eli nyt varsinkin kun kesä on takana ja tuossa on tämmöinen ruusutarha. Nämähän kaikki on semmoisia ihan todella miellyttäviä ja vaikuttaa positiivisesti, tuo iloa ja kaikkea muuta positiivisuutta elämään. Ja myöskin huolet on todettu hälvenevän, pelkoahdistus, kivut on lievittynyt täällä. Kun tulee niin kuin myöskin nämä tämmöiset tuntemukset ja aistikokemukset siihen mukaan. Esimerkiksi kävely paljain jaloin nurmikolla, olisi pikkasen semmoinen aamukasti viileäkin, niin että se tuntuu hyvältä ja synnyttää tämmöisiä positiivisia tuntemuksia. Sitten tuosta liikunnasta haluaisin vielä sanoa jonkun verran, eli fyysinen aktiivisuus ja liikunta. No, paras tapa on pitää yllä terveyttä ja toimintakykyä on juurikin liikuntaa ja vedetään lenkkarit tai kengät jalkaan ja lähdetään sinne luonnon ääreen. Ja tämä on todettu ihan sairastumisriskiäkin vähentävän näissä tutkimuksissa ja ne sairaudet, niin kuin tuosta nyt huomaattekin, niin on hyvin moninaisia. Nämä suomalaisten tyypillisimmät kansantautia uhkaavat sairaudet tässä melko lailla on. Ja sitten juurikin se, että kun näitä viherympäristöä on tarjolla, niin sitten säännöllisimmin asukkaat liikkuu. Sitten tässä on vielä tämmöinen, että niin kun, näitä tutkimuksia kun on tehty, niin varsinkin jos on hyvin huonokuntoinen henkilö, tai sanotaan, että kunto on päässyt syystä tai toisesta huonoksi, niin heille on suurta etua siitä, että ulkoilee luonnossa. Ja pikkuhiljaa aletaan niitä kävelylenkkejä vähän pidentämään niin kuin sitä kautta niin kuin huomataan, että kunto ja ne voimavarat kasvavat. Mutta hyvin lyhytaikainenkin liikunta ulkona niin parantaa positiivisesti mielialaa ja itsetuntoa. Verenpainesyke laskee luonnossa ja sitten kun tuossa liikkumisesta puhutaan, niin varsinkin ikäihmisillä, jos nyt on ikäihminen tai vähän tämmöinen kuvana vähän tämmöinen iäkkäämpi rouva, niin just se luontoympäristössä liikkuminen, epätasaisella alustalla liikkuminen vielä, niin vaikuttaa tämmöiseen jalkapohjien lihaksistoon ja tasapainoon ja niin parantaa sitä tasapainoa. Ja myöskin aivot toimii siinä, tietenkin siinä kokonaisuudessa, niin se on niin kuin semmoista kokonaisvaltaista etua tuo sitten keholle. Mutta tämän verran mulla tästä oli asiaa. Kiitos teille. Siellä kiltisti kuunnellut. Aikakin on ylitetty, mutta täällä on vielä näitä lähteitä sitten, jos teitä kiinnostaa, voidaan palata siihen. Pahoittelen, Kirsi, tässä menikin vähän pitempään. Ei haittaa mitään. Päästiin mielenkiintoiseen asiaan. Tyypillinen opettaja. Joo. Hei, kiitos Paula. Oli tosi kiinnostava. Täällä ei ollut vielä kysymyksiä, mutta niitä voi vielä tuonne Q&A-osioon laittaa Paulalle, niin voidaan lopuksi vielä käydä läpi. Mutta mä annan Tarjalle puheenvuoron seuraavaksi. Sieltä tulee vielä enemmän kokemuksellisia hyötyjä, mitä luonnossa on saanut. Ole hyvä, Tarja. Kiitos. Joo, ja kiitos Paulalle, kun mulla ei ole esitystä, semmoista fyysistä diasarjaa. Mulla on täällä mun nenän edessä 20
6 post-it-lappua, joihin mä kirjoittelin ennen kuin aloitettiin niin asioita, jotka mä haluan ottaa esille nyt tässä omassa puheenvuorossa. Ja hyvin pitkälti ne on samoja, mitä tuli tuossa Paulan esityksessä. Ja nämä on tullut sieltä omien asiakaskokemusten kautta. Eli mä oon Jaakkolan Tarja ja mä toimin eräoppaana tällä hetkellä osa-aikaisena sellaisena ja luontovalmentajana. Mä oon nyt 12 vuotta tituleerannut itseäni luontovalmentajaksi. Ja sen takia, että silloin aikanani, kun vaihdoin vähän suuntaa mun luontoalan koulutuksissa ja töissä ja suuntauduin sinne eräopaspuolelle, niin halusin silloin jo keskittyä siihen, että halusin tuottaa niin kuin yksilöllisiä palveluita ja semmoisia niin kuin lähellä olevia palveluita, ei mitään semmoisia niin kuin, voisiko sanoa rutiiniretkiä tai sellaisia niin kuin isolle joukolle suunnattuja tapahtumia tai mitään sellaista, vaan hyvin yksilöllistä ja siihen meidän luontoon pohjautuvaa palvelua. Ja mulla on pitkä tausta luontoalalta, yli 30 vuoden tausta kaiken kaikkiaan laajasti niin kuin luonnonvara-aloilta. Ja ensimmäiset kokemukset yksittäisten niin kuin ohjattavien asiakkaiden kanssa mulla on 90-luvulta. Ja ne on silloin ollut puutarhapuolen asioita. Ja ehkä sieltä juuristani jossain vaiheessa opiskelin green carea ja olen green care-kouluttaja myöskin sitten tänä päivänä. Toivon, että kyselette tuossa sitten lopussa paljonkin niitä kokemuksia. Mä yritän vähän jotain avata, niin kuin tuoda konkretiaa niihin asioihin, mitä Paula tuossa äsken sanoi. Ja se oli hauska juttu, kun mä tein näitä mun lappuja, niin sitten mä huomasin, että asiakkaat, joita mä mietin ja ne kohtaamiset, joita mä mietin, kun mä tein näitä mun muistilappuja, niin ovat kaikki, voisiko sanoa semmoisella sanalla kuin erityisiä. Eli mä en niinkään ajatellut semmoisia asiakkaita, että jos mä vaikka menen pienen asiakasryhmän kanssa metsään ja pidetään vaikka aistiretki tai poimitaan sieniä tai jotain muuta, vaan mä ajattelin enemmän niitä asiakkaita, joilla ei ehkä ole niin paljon valmiuksia yksin lähteä sinne metsään tai he ei pääse sinne yksin tai jostain muusta syystä tarvii tukea siihen luonnossa olemiseen. Tai ihan mihin asiaan vaan. Mulla on hyvin pitkä yksi asiakassuhde nuoren henkilön kanssa, jonka tarkoituksena on pääsääntöisesti ollut tukea elämänhallintaa. Ja minua rupeaa ihan itkettämään, kun mä niinku mietin, mitä kaikkea ollaan vuosien mittaan koettu yhdessä. Pyydän anteeksi, en voi tälle mitään. Mutta kaikki lähtee siitä, että ollaan läsnä. Paula puhui paljon luonnon hyvinvointivaikutuksista monelta kantilta, tutkitusti niistä. Niin tietysti ihan tärkein asia on se läsnäolo. Että meni sinne luontoon yksin tai ystävien kanssa tai ohjatusti, niin läsnäolo on se asia, jolla saadaan ne luonnon hyvinvointivaikutukset niin kuin käyttöön laajalla skaalalla ja niin kuin monella tasolla. Eli se, että mielellään unohdetaan ne kuulokkeet ja unohdetaan ne kännykät ja yritetään keskittyä siihen olemiseen. Ja mä teen sen yleensä mun asiakkaiden kanssa ihan vaan sillä, että mulla ei itsellä ole myöskään puhelinta koskaan. Mä en ota kuvia silloin, kun mulla on asiakkaita. Ja joskus se on tietysti näin yrittäjänä huono juttu, kun sit niitä kuvia
ei ole, jos tarvitsisi joskus johonkin kuvauksiin tai mainontaan tavallaan jotain, niin niitä ei ole. Ja niin kuin kannustan niitä asiakkaita myös siihen, että nyt unohdetaan se puhelin kotiin ja unohdetaan kaikki ne härpäkkeet pois ja keskitytään vaan siihen, miltä haisee, miltä näyttää, miltä tuntuu, ihan kun ollaan vaan sen luonnon kanssa. Eli ihan se läsnäolo, siitä kaikki lähtee. Ja sitten se toinen asia, mitä on hirveän vaikea myöskin muotoilla sitten, jos yrittää selittää asioita jollekin, niin on se, että niin kuin itse asiassa ne asiat, mitä luonnossa tehdään, mitkä oikeasti on hyvin merkityksellisiä ja mistä saadaan hyvin niin kuin suuria vaikutuksia, niin ne on ihan tavallisia asioita. Ei tehdä mitään taikatemppuja tai mitään ihmeellistä hoitoa sinänsä, vaan ihan tavallisia asioita, sienestystä, marjastusta, kävelyä luonnossa, ihan vain ihmettelemistä, makaamista nurmikolla, juttelua. Se keskustelu on mulla täällä yhtenä tärkeänä asiana näissä mun lapuissa. Ja ehkä tämä nyt korostuu vielä enemmän, kun mä puhun semmoisista jollain tavalla erilaisista ihmisistä, erilaisista asiakkaista, joilla on jotain rajoitteita, pieniä tai suurempia rajoitteita, niin se semmoinen tavallisten asioiden tekeminen on todella merkityksellistä. Ja siinä kohtaa, tämän lapun mä itse asiassa kirjoitin, kun Paula puhui, niin tämä tuli siitä lähiluonnosta. Mä itse aina myös kovasti mainostan sitä lähiluontoa ja kannustan käyttämään lähiluontoa siihen luonnossa olemiseen, ettei tarvitse lähteä mihinkään kauas. Mä teen siitä myös itse. Mä hyvin harvoin poistun 20 kilometrin säteeltä niin kuin omasta kodista, kun ollaan jossain. Mutta se luontoon pääseminen on se, mikä mun mielestä edelleen tänä päivänä niin ei ehkä ole ihan itsestäänselvyys. Et voi olla, että sinne luontoon ei vaan niin kuin pääse niin kuin syystä tai toisesta. Ja nyt mä itse asun Forssassa ja täällä esimerkiksi mä oon törmännyt tähän asiaan monta kertaa ihan siinä, että meillä on 2 hienoa kansallispuistoa, mutta jos asut täällä vaikka Forssassa, niin ilman autoa et pääse sinne kansallispuistoihin. Et sinne ei pääse. Ja siinä se korostuu se lähiluonnon merkitys entisestään. Ja sitä ei yhtään pidä vähätellä. On hienoja puistoja, hienoja viheralueita, joissa pystyy ne samat luonnon hyvinvointivaikutukset saavuttamaan. Se vaatii pikkasen enemmän tekemistä, se vaatii pikkasen enemmän sitä läsnäoloa ja keskittymistä, koska on niitä ärsykkeitä ympärillä, mutta se on mahdollista. Ja sitten tietysti meillä on esimerkiksi liikuntarajoitteisia ihmisiä paljon tai ikääntyviä, niin kuin Paula sanoi, semmoisia ikääntyneitä ihmisiä, jotka ei enää pääse itse liikkeelle. Mulla on sellaisiakin asiakkaana joitain, että tarvitsevat sen kaverin sinne luontoon retkeilemään kanssaan ihan turvallisuussyistä, ihan sen takia, että kun toimintakyky ei ole niin hyvä, niin pitää olla mukana joku, joka sitten on auttamassa, jos jotain sattuu, tai niin kuin neuvomassa, että mistä voi mennä tai mistä kannattaa mennä ja niin kuin mukana siinä mahdollistamassa sitten sitä luontokokemusta, vaikka se oma toimintakyky tai liikuntakyky ei olisi enää niin hyvä. Sitten mä yritän tässä samalla katsella mun lappuja. Semmoinen, mikä on mun mielestä hyvin tärkeä myöskin, vaikka meidän luonto on ihmeiden tekijä, niin meidän pitää antaa sille aikaa. Eli niin kun se on ehkä nykypäivänä monella ihmisellä, että odotetaan nopeasti jotain tuloksia tai kun me on totuttu siihen, että jos meillä on jotain vikaa, meillä on joku oire, niin me saadaan siihen jonkunnäköinen lääke ja se auttaa äkkiä.
Ja luontohan on myös tämmöinen lääke, mutta se niin kuin asioiden kehittyminen oikeaan suuntaan kestää jonkun aikaa ja sille pitää antaa se aika. Ja joskus me voidaan puhua niin kuin vain viikoista tai kuukausista, mutta jossain tapauksissa voidaan puhua vuosista. Ja myös tässä, niin kuin, tässä ajan tai niin kuin, että aika auttaa siinä parantumisessa tai toipumisessa tai jossain, niin mulla on äärettömän hyviä esimerkkejä eläinten kanssa toimimisesta. Mulla on ollut 2 koiraa, he ovat jo edesmenneitä. Niin tämmöistä ei avustajakoiraa, mutta tämmöistä niin kuin tietynlaista terapiakoiraa. Ja mä muistan sieltä hyvin paljon esimerkkejä siitä, että kun ollaan koiran kanssa käyty ulkona, vaikka ihan vaan kävelemässä asiakkaan kanssa, ja ensireaktiot, tai ensin ollaan menty ilman koiraa, ja sitten pikkuhiljaa koiran kanssa, ja lopulta ollaan siinä tilanteessa, että koira onkin se tärkeämpi ohjaaja ja opastaja ja kumppani kuin minä, joka on siinä sitten niin kuin ihmisenä. Ja palaute on sellaista, että siitä koirasta on tullut se tärkeä niin kuin kokemuskaveri, tärkeä semmoinen niin kuin, opas siellä kävelyillä ja kuuntelija. Et siitähän on paljon tutkimuksia olemassa, että kuinka vaikeidenkin asioiden kertominen eläimelle on paljon helpompaa kuin toiselle ihmiselle. Ja se auttaa siihen toipumiseen ja kuntoutukseen, että saa kertoa niitä asioita. Niin sieltä mulla on hyvin paljon aika pitkälti kehitysvammaisten asiakkaiden kanssa niin kuin esimerkkejä siitä niin kuin sosiaalisuuden kasvamisesta ja jopa niin kuin puhekyvyn palautumisesta tai puhumisen palautumisesta, että se eläin on saanut henkilön puhumaan monen vuoden puhumattomuuden jälkeen esimerkiksi. Ja ne on aina sellaisia tilanteita, että siinä tulee itku. Mulla on täällä niin paljon nyt näitä, mutta jonkun verran kertoa, kun mulla on se pitkä asiakassuhde nuoren henkilön kanssa, jossa niin kuin se pääpaino oli siinä niin kuin arjen hallinnassa ja semmoisessa niin kuin, kaikenlaisessa arjen hallinnassa, niin asioita, joita on tullut vuosien mittaan esille, ehkä sanontoja, niin kuin nyt vaikka eilen ollaan viimeksi oltu ulkona luonnossa, niin se niin kuin, monesti kun nähdään, niin kommentti voi olla, että ihanaa, kun mä pääsen ulos, että mä en ole tänään vielä päässyt ulos, että niin kuin mihin me mennään. Tai sitten sen jälkeen, kun ollaan oltu vaikka metsässä kävelemässä, niin saattaa tulla palaute heti. Yleensäkin palautteen saa heti, kun puhutaan tämmöisistä henkilöistä, niin saattaa tulla niin kuin heti, että voi että ihanaa kun päästiin ulos, että mulla oli tosi paha mieli ja mä mietin jo, että mä peruutan tämän päivän ulkoilun, mutta onneksi mä lähdin, koska nyt mulla ei ole enää yhtään paha mieli, koska me ollaan kävelty siellä ulkona ja me ollaan juteltu. Me ollaan vaan niin kuin, puhuttu asioista. Mä oon ehkä kysellyt, kuinka päivä on mennyt, mitä sä oot tehnyt. Ja sitten tehdään luontohavaintoja. Ja sitten hän saa kertoa omista havainnoistaan tai tuntemuksistaan tai asioistaan, mitkä on niin kuin päällimmäisenä. Ja siellä tulee usein aika semmoisia vaikeitakin asioita tai semmoisia kipeitä asioita, joita on ehkä itketty edellisenä yönä. Ja sitten niistä puhutaan siellä luonnossa. Ja sitten kommentti jälkikäteen voi olla, että ihanaa, että nyt mulla ei ole mitään hätää enää. Että nyt mä niinku tiedän, miten mä suhtaudun tähän asiaan ja osaan käsitellä sen. Että se luontoympäristö auttaa ihan hirveästi siinä semmoisessa, kun siellä
siellä rauhoittuu ja rentoutuu ja sitten siellä ollaan läsnä ja sä voit katsella jotain lintujen lentämistä tai ihan vaan kasveja vaikka ja sitten siinä niin kuin ohimennen käsitellään niitä vaikeita asioita tai mielessä muuten olevia asioita. Siitä elämänhallinnasta, rytmityksestä, arjen rutiinien hallinnasta, omien rajojen asettamisesta, eli itsetuntemuksesta, itsehallinnasta, niin on ihan mustaa valkoisella myöskin viranomaisten toimesta, että vuosien mittaan asiat on koko ajan kehittynyt eteenpäin ja eteenpäin. Ja tällä hetkellä esimerkiksi tämä nuori henkilö asuu yksin ja pystyy yksin pyörittämään sitä arkea ja toimimaan ja hoitamaan omat asiansa ja käsittelemään niitä tunteitaan, mitä ei tapahtunut, kun me on ekan kerran tavattu. Niin, tässä on niin monta asiaa, ihan siis arjen, mikä tuntuu ehkä toisista ihmisistä vähän simppeleiltä, mutta ihan vaikka arjen rutiinit niin, että sä oikeasti nouset aamulla sängystä ylös ja osaat syödä ja laittaa ruokaa ja mennä sinne ulos ja viedä roskat ja ehkä tiskata astiat, niin semmoisiinkin asioihin se luonto pystyy auttamaan sillä, että se rauhoittaa ja rentouttaa ja on läsnä. Se luontohan on aina läsnä, että vaikkei siinä olisi sitä toista ihmistäkään, niin se luonto on kumminkin siinä ja sinne voi vaikka puhua ne asiansa ääneen siellä metsässä ja kukaan ei tyrmää. Siellä voi ihan hullujakin juttuja keskustella ja heitellä ja puhua ääneen ja kukaan ei sano, että onpas tyhmä ajatus, vaan sitten niitä voi niin kuin makustella ja mietiskellä ja varsinkin jos siinä on toinen ihminen, niin sitten puhua, että miltä tämä niin kuin susta tuntuisi, että olisiko tämä ihan hölmö ajatus. Ja sitä kautta sitten tulee sitä itsetuntemusta ja voimavaroja tehdä asioita niin kuin itse haluaa. Reflektointia, eli just sitä semmoista, että miltä sinusta tuntuu, miltä minusta tuntuu. Ja joskus keskustelut on ollut aika vaikeita aloittaa. Muistan semmoisia, että on niin kuin yrittänyt aloittaa keskusteluja ja on kovin hiljasta ja mitään vastausta ei tule, niin sitten vaan niin kuin, että no mun päivä on mennyt näin ja mä tein sitä ja tätä ja tota ja nyt musta tuntuu siltä ja onpa ihana kun tultiin ulos ja pikkuhiljaa sieltä se toinen sitten lähtee siihen keskusteluun mukaan ja rupeaa kertomaan mitä niin kuin itse on tehnyt ja miltä tuntuu ja mitä näkyy ja se on, niin kuin, se on huikeeta. Yksi semmoinen tärkeä, mikä on tullut vuosien mittaan, niin jos on sellaisia asiakkaita, että on enemmän päässyt heidän kanssa luontoon, niin tulee ne oppimisen ilo, oppimisen tuntemukset, semmoiset niin kuin, että niin kuin minä pystyn ja minä osaan ja kykenen ja sitten sekin, että kun minä osaan, niin minä voin sitten jollekin kaverillekin kertoa näitä asioita. Ja tässä mulla on esimerkiksi sienestämisessä semmoisia esimerkkejä, että kun ollaan käyty sienessä, mä itse tykkään sienestää ja käydään myös sienessä asiakkaiden kanssa aika paljon, niin semmoinen, että kun opitaan yksi sieni vaikka syksyssä tai yksi sieni kuukaudessa ja sitten toinen oppii niitä asioita tai oppii nimeämään kasveja tai puita tai lintuja tai jotain, niin sitten se niin kuin tunne, että mä oon oppinut nämä ja mä voin jakaa tämän vaikka jollekin muulle, että jos joku muu vaikka yhtäkkiä kysyy, että hei kato tuolla on joku lintu, niin hän osaakin sanoa, että joo, mä tiedän mikä se on. Että semmoinen niin kuin, vähän erilainen niin kuin semmoinen kokemuksellinen oppiminen niin kuin sen oman tekemisen, näkemisen, kokemisen kautta tullut niin kuin tieto, mitä ei välttämättä siellä koulussa kuitenkaan sitten saa
vaikka tänä päivänä se on mahdollista sekin, mutta kuitenkin semmoinen erilainen. Tässä meidän kello menee kovaa kyytiä nyt munkin kohdalla. Sitten tietysti kaikki sellaiset asiat, mitä Paulakin sanoi, fyysinen vireys, hyvinvointi, fyysinen kunto, kehonhallinta. Kehonhallinnassa näkee huikeita muutoksia, että kun mennään siellä metsäpoluilla epätasaisessa maastossa, niin miten se kehittyy se oma kehonhallinta ja kulkeminen ja ei enää kompastuta niin paljon, vaan osataan nostaa jalkaa niin, että ne kivet ja juuret ja muut pienet kuopat jää, niin kuin ne päästään yli hienosti. Ja sitten voidaan tulla niin kuin useamman kilometrin kävelylenkin jälkeen takaisin ja olla niin kuin onnellinen, että hei, mä en kaatunut kertaakaan. Tai sitten voi jäädä muistoja niistä kommelluksista. Eilen juuri tapahtui näin, kun mentiin polkua pitkin ja sitten mä yhtäkkiä kuulin, ai niin, tämä on tämä polku, nyt mä muistan, mä kaaduin tuossa silloin viimeksi, kun oltiin täällä. Ja siitä niin kun vähän ehkä siinä kohtaa nolosta tilanteesta, että kun on kaatunut, kun ei ole ehkä ollut se kehonhallinta paras mahdollinen, niin mennäänkin siihen, että se onkin kiva tilanne, että hei, mä muistan tämän jutun. Silloin kävi näin, mutta siitä selvittiin ja nyt me ollaan täällä taas. Ja hei, nyt mä en ole kaatunut kertaakaan. Että niin kuin paljon on kaikenlaisia tämmöisiä asioita. Mun tarvitsee varmaan ruveta lopettelemaan, meillä loppuu aika, mutta mä toivon, että kyselette lisää. Mä voin ottaa näistä Kirsille kuvan näistä mun lapuista, niin nämä jää sillain, niin kuin saatte vaikka kuvan näistä, mitä näissä lukee. Tuon mä haluan vielä sanoa, luonnon kunnioituksen, koska se, niin kuin, mä olen sitä mieltä, että se luonnon kunnioitus, jos puhutaan vaikka luontokadosta tai mistä tahansa tällä hetkellä otsikoissa olevista asioista, mitä tässä on ollut, niin mä olen sitä mieltä, että sen luonnon tuntemisen kautta tulee se luonnon kunnioitus. Eli niin kuin viisas Brander sanoi aikanaan 50-luvulla, eli 70 vuotta sitten, että et voisi suojella sellaista, mitä et tunne. Eli pitää ensin tietää ja ensin tuntea ja kokea niin kuin yhteenkuuluvuutta tai arvoa sille asialle ennen kuin tulee se kunnioitus tai se halu suojella jotain. Brander oli viisas mies. Hyvä, kiitos. Kiitos Tarja. Täällä oli muutamia kysymyksiä täällä keskustelussa, mutta nämä olikin itse asiassa Paulalle molemmat. Täällä kyseltiin tutkimustiedosta luontohyvinvoinnin yhteydestä syöpäsairauksien hoidossa. Ja Paula sanoi, että ei ollut vielä syövästä toipumiseen ja luonnon merkitykseen yhteydestä ei ollut vielä tarkempaa tietoa. Mutta sitten taas yhteys syöpäsairauksien ehkäisyyn on todettu lähinnä liikunnan harrastamisen muodossa. Eikö se ollut näin? Kyllä, just näin. Se pienentää riskiä. Mä haluan tuohon, Tarja, kiitos. Minusta oli aivan ihanaa nuo sun kuvaukset, kertomukset ja muuta. Ja mulle tuli ihan semmoinen niin kuin fiilis, että kuinka monella niin kuin sun asiakkaallakin niin kuin varmaan semmoinen, kun puhutaan minä-pystyvyydestä, että mä pystyn, mä kykenen, mä pärjään. Sitten semmoinen itsetunnon niin kuin koheneminen ja kasvaminen. Niin kyllä, ja siihen varmasti menee aikaa. Siihen menee aikaa, kyllä. Joo, mutta ne on huikeita semmoiset tilanteet, kun sitten sitä tulee sitä varmuutta ja just sitä, että hei, että mä pystyin tekemään tämän asian ja ne ei tarvitse olla isoja, me aloitetaan tosi pienistä asioista. Mutta joo, se on hieno. Voisiko täältä tehdä tämmöisen yhteenvedon, että tämmöinen yleinen läsnäolo, missä me sitten ollaan sitten luonnossa tai muualla, että sitä kun muistetaan lisätä, niin se jo tekee tosi paljon ja sitten kun mennään luontoon ja ollaan siellä läsnä, niin saadaan tosi paljon hyvinvointivaikutuksia jokaiselle omalle itselle. Ja sama mulla tässä Tarjan puheessa tuli tämä kohtaamisen merkitys mieleen, että kuinka tärkeää se on, että
on se, kenet se kohtaat, on se sitten ihminen, eläin tai se luonto, niin Kyllä. sillä on tosi iso merkitys ihmisille. Tästä voisi puhua varmaan monta päivää putkeen, mutta voidaan vaikka jatkaa keskustelua tuolla Facebook-tapahtuma. Siellä on se keskusteluosio, jos kurkitte sinne. Mä lupasin sinne laittaa Paulan vastauksen myös tuosta rakennetun ympäristön, että jos löytyy lisää tietoa kysymykseen sieltä. Mutta lämpimästi kiitos Paula ja Tarja ja lämmin kiitos kun olitte mukana. Ja mä teen tästä YouTubeen tallenteen, niin pääsette sieltä sitten katselemaan myöhemmin. Laitan sen tuonne meidän Facebook-tapahtumaan ja sitten Hämeen luontosivuille ja Hämeen virkistysalueyhdistyksen verkkosivuille myös linkin, niin pääsette sieltä kurkkimaan. Mutta hei, tosi iso kiitos kaikille, ketkä olitte mukana ja toivottavasti kohdataan jossain vaiheessa. Ei muuta kuin hyviä luontohetkiä kaikille. Hyvää syksyä. Hyvää syksyä. Hyvää syksyä. Kiitos.